Ravintola- ja hotellialalla Rauman seudulla. Ohjaamme useita ravintola-alan palveluita sekä hotelli- ja majoitustoimintaa kahdessa eri pisteessä. Tavoitteena oli lähinnä se, että ei oltaisi kiinni puhelimissa paikallaan, vaan se, että pystyttäisiin eri tavalla liikkumaan eikä olisi toimistopuhelimia niin kuin aikaisemmin oli. Yksi myöskin se, että vaihteen sellainen joustavuus, että vaihde ei ole vain se yksi kiinteä laite, jota pitää seurata, että soiko se vai ei. Yksi suuri asia oli myöskin siinä se, että ei tarvitse hankkia kalliita laitteita ja sellaisia, joita pitää huoltaa sitten aina tietyin aikavälein, vaan se, että ostettiin kokonaispalvelu ja päädyttiin Soneraan. Käyttäjät on meidän pääsääntöisesti vastaanottovirkailijat, jotka on melkein osa toisessa hotellissa 24 tuntia vuorokaudessa. Ja heidän niin kun kontrollointi kaikkeen meidän puhelinliikenteeseen, että toimipisteet, jotka sijaitsevat muissa paikoissa, niin niiden puhelut myöskin osittain sit ohjautuu näihin paikkoihin, että ollaan tavoitettavissa aina käytännössä katsoen. No, johto on saanut hyvän työkalun siihen, että pystytään katsomaan, että miten puhelut kulkee ja miten niihin vastataan. Että se on ehkä se semmoinen yksi suuri ero siihen, mitä aikaisempaan oli. No, Sonera VIP varmaan on sellainen palvelu, joka elää meidän mukana. Ja uskoisin, että se toimii meidänkin muuttuvissa tilanteissa. Hotellin välinen kommunikointi on erittäin hyvää VIPin kautta, koska siellä löytyy myöskin tämä pikaviestintä. Se on erittäin näppärä toimenpide keskustella kesken asiakaspalvelunkin. Mutta myöskin se, että kun toinen hotelli sulkeutuu tai on ruuhkaisa, niin toinen paikkaa vastaamista. No, eli tuuraminen on ihan luontevasti, että siellä vaiheessa, että joku sellaisen poissaoloilmoituksen tuonne toiseen hotelliin, niin kaikki puhelut tulee sitten suoraan tähän meille. Tai sitten jos työaikaa, niin kun hotelli on kiinni, niin automaattisesti kaikki puhelut tulee yhdistyneet meille. Myynti ja yhteistyö on ollut erittäin aktiivista, että Sonera huolehtii kyllä asiakkaista. Nykyään meillä kulkee vaihde taskussa ja sen myötä meidän saatavuus ja tavoitettavuus on parantunut huomattavasti.